Tervehdystoverit. Olen maalannut taulun, joka symbolisoi maailman politiikan keskeisimpiä asioita. Tässä taulussa sionistiruhtinas käyttää Pohjois-Amerikan presidenttiä V.G. Bushia sotaratsunaan, jonka avulla nujerretaan niitä valtioita, jotka muodostavat vastavoiman Israeliin. Nythän on niin, että nyt on alkamassa maailman historian suurin sotilaallinen operaatio. Israel, USA ja EU muodostavat vastavoiman Aasian maiden SCOlle, johon myös Iran on läheisessä suhteessa. Iran tulee olemaan eräänlaisena porttina sionistien ohjaksessa olevien länsivaltojen sotilaallisen voiman paisumiselle Aasian liittoumaa vastaan. Tällainen portti oli ja se on edelleen myös Irak, sisällissodan alkuineen. Edellä mainittu mahdollinen suursota on tarkoitettu palvelemaan vain etupäässä sionistien pyrkimyksiä. Sionistisen mafian tavoitteena ei ole siis muuta kuin koko Telluksen alistaminen totaaliseen orjuuteensa, joka on jo hyvää vauhtia toteutunutkin. Taistelkaa siis sopivin asein sionismia ja USA:n etupiiriä vastaan. Taistelkaa niitä rikollisia Suomen valtion johtohenkilöitä vastaan, jotka ovat liittäneet Suomen EU:hun rikollisin menetelmin ja nuolevat sionistista USA:ta sekä sen kätyreitä. Kiitos.